Manninen. Westerlundin kautta. Westerlund rohkeasti keskustaan. Ja sieltä hienolla kuljetuksella ja puolen vaihdolla Ella Holmbergille. Ja Ella Sundström keskustassa pieneen väliin, mutta pienistä välistä ne taitavat pelaajat sen pallon pistää sinne verkon perukoille. Ja näin PSS siirtyy ajassa 2.35 1-0 johtoon. Jälleen loistava riisto, siellä ei vaan Homi meinaa saada palloa millään, kylmä luoma heittelee syöttösuuteen ja hieno levitys, oi! Miten kauniisti, ja se on toinen maali tälle illalle. Emilia Pietilä. Nätisti rakennettu kuvio. Siellä käytetään koko leveys ja millimetrin.